tämä kylä on niin kaunis. Sitä minä vaan monesti ihmettelen, että miten tämän kauniin maan mullasta nousee niin paljon alkoholista. Kyllä se on kaunista. Vaikkei se aina niin kaunistakaan ole. Tuossakin talossa sattui niin, että sinne syntyi poikalapsi ja isosiskot jäi isän hoitoon. Poika ei ehtinyt edes päivän vanhaksi, kun jo isä oli hukkunut pulloon. Ne tytöt oottanut kovasti pikkuveliä kotiin. Vai enempi ne oli oottanut, että joku hoitaisi ja antaisi ruokaa. Vielä vuodenkin päästä ne kyseli äitiltä, etteihän meille synny enää lapsi, kun ei kukaan sitten hoitaisi meitä. Ja tällä samalla perukalla asui yksi perhe. Semmonen, jonka tyttö on tottunut juoksemaan naapuriin, kun kotona ei olekaan kettä. Yöpaita voi tuntua talvella kylmältä, mutta onneksi naapurin täti sängyssä on lämmin nukkua. Aamulla ne on isä ja äitikin taas kotona. On se vaan hyvä, että baarit sulkee ovensa ennen kouluun lähtöä. Näitten lasten serkkuhan on eronnut mies. Eron jälkeen Vesa on juhlinut joka toisen viikon melko rajusti. Lapset on sitten joka toinen viikko isänsä luona. Vaan Vesa on pakko päästä juomaan isää viikkoinakin. Niin se viina vie, eikä miehellä ole voimia vastustaa. Lapsen vahiksi kelepaa melkein kuka vaan, joka vaan suostuu perjantai- ja lauantai-iltoinakin tulemaan. Vesan naapurissa asuu semmonen, oisko se nyt 12-kesäinen Tommi, joka ei kyllä ole koskaan hoitanut lapsia. Tommi on kuitenkin semmonen poika, jonka vanhemmat ei huomaa tai jaksa välittää, kun se poika yön pois. Viimeksi kun oli pitänyt palauttaa isompi esitelmä ja opettaja oli sitä kysellyt, niin Tommi oli huutanut, ettei ollut perjantaina ehtinyt. Ja muun viikonlopun isä oli päissään vahtinut tulostista ihan raivon, eikä ollut antanut kenenkään siihen koskea. Tommin kanssa samaa luokkaa käy myös tyttö, Jenni. Sen kotipihalle kokoonnuttiin viime juhannuksena. Pellolla oli iso kokko ja väkiäkin oli kerran. Oli lapsia, Jennin sisaruksia, naapureita ja kyläläisiä. Ilonpito katkesi vähäksi aikaa, kun ohi ajoi auto, jossa eräs nuori mies löysi humalassaan rohkeuden huutaa. Polttakaa ne tenavat. Minäkin tiesin sen pojan. Yleensä on niin ujo, ettei päivää uskalla sanoa. Siihen kai sitä pitää sitä juomista ollakin, että joskus uskaltaisi olla jotain. Pian se tunnelma kohosi entiselle. Haettiin sisältä mehua ja rillissä oli hyvät hiilokset. Paistettiin makkaraa ja nuoremmat pelasi jalkapalloa. Oli juhannus. Vanhempien ja isosiskon juominen oli lapsuudessani itsestäänselvyys. Alkoholi osana elämää oli itsestäänselvyys. Minulle oli arkipäivää, että vanhemmat ja isosisko lähtivät viikonloppuna baariin tai juhlivat kotona kavereidensa kanssa. Pienenä se tuntui jännittävältä, kun sai kuunnella kännisten juttuja ja tuntea kuuluvansa joukkoon. Tai kun sai pyytää kaverin yöksi ja tehdä koko yön mitä huvittaa. Kun kavereita ei ollut,
olin yön yksin kotona. Tunsin itseni isoksi tytöksi, kun hoidin pikkusiskoani vanhempien krapula-aamulla. Pesin, puin, syötin ja käytin kävelyllä. Tunsin itseni myös viisaammaksi, kun tiesin juttuja, joista muilla ikätovereillani ei ollut hajuakaan. Ajan myötä kuulin yhä enemmän sellaista, mitä pienen korville ei suositella. Vanhempien riidoista alkoi tulla arkipäivää. Yritin parhaani mukaan miellyttää molempia samalla, kun kuuntelin äidin erheet ja huonot puolet isän suusta ja toisinpäin. Haaveilin juomisesta samalla, kun vihasin sitä. Vaikka en sitä vielä silloin ymmärtänyt, tunsin suurta vihaa ja katkeruutta. Vihasin ihmisiä, jotka joivat. Kyläläisiä, jotka eivät välittäneet muusta kuin kieroilusta ja viinasta. Vihasin äitiä ja isää, koska viikonloppuisin viina voitti omat lapset. Mutta miten ilmaista vihaa, kun vanhemmat kaikesta huolimatta ovat turvallisia ja rakastavia vanhempia? Ja halu vain rakastaa heitä yhtä pyyteettömästi on suuri. Nyt hieman vanhempana tunnen ajoittain suurta halua palata ajassa taaksepäin ja huutaa täyttä kurkkua kännisille ihmisille, mukaan lukien isälle ja äidille. Haluaisin huutaa kehostani pois kaikki maailman rumuudet, joita joudun kuulemaan, näkemään, haistamaan ja kokemaan. Se huuto ja raivo, jota en ymmärtänyt silloin, jäytää minua vanhempana, ehkä elämän loppuun asti, kuka tietää. Silloin tällöin menneisyys ottaa vallan ja juon alkoholia pelkästä katkeruudesta. Päähäni on jumittunut ajatus, että juominen kuuluu nuoruuteen. Toinen syy juomiseeni liittyy sosiaalisuuteen. Olen selvinpäin ujo ja hiljainen, ja kanssakäyminen muiden ihmisten kanssa on minulle vaikeaa. Selvinpäin jopa pelkään muita nuoria. Siihen yksinkertaisesti kyllästyy välillä, ja juominen isolla porukalla tuntuu ainoalta vaihtoehdolta. Alkoholin vaikutuksen alaisena uskallan puhua. Niillekin, joille en ole ikinä puhunut. Mutta mitä sitten, kun olen selvinpäin? Olen sama hiljainen tyttö, jolla ei ole mitään puhumista. Juominen tarjoaa iloa vain hetkeksi, mutta päivän päästä kaikki on ohi. Henkisen ja fyysisen huonon olon kerran. Onko se sen arvoista? Kaikki kärjistyi, kun minä tulin murrosikään. Niihin aikoihin äidin ja isän välit huononivat. Kumpikin alkoi käydä baareissa tiuhempaa ja kotielämää vietettiin ahdistuneessa ilmapiirissä. Juominen tuntui luonnolliselta nuoruuteen kuuluvalta asialta ja keinolta paita perhe-elämän ristiriitoja. Sisäinen maailmani käpertyi sitä mukaan, kun kotona asiat vaikeutuivat. Murrosikään kuuluvat ihastumiset ja vahvat pettymykset pahensivat oloani. En osannut tuoda julki omaa ahdistustani ja aloin kärsiä pelkotiloista. Viinan juominen vapautti ja sysäsi ongelmat taka-alalle. En loppujen lopuksi kaivannut nuoruusvuosina muuta kuin syliä, hyväksyntää ja tasapainoisia vanhempia. Pettyin. Juomisen myötä sietokyky viinalle kasvaa. Olen juonut kaikkea pirtosta lähtien. Suosikkini oli viski, josta meni helposti muisti. Oksensin harvoin, mutta krapula oli kamala. Loppuaikoja kohti krapula-aamut kävivät sietämättömiksi. Pelkäsin kuolevani, sydän jyskytti ja sielua jäyti moraalinen krapula. Kun oli oikein paha olla, luin psalmin 23 ja sain nukuttua. Aina löytyi syötä juoda ja tekihän viina rohkeaksi. Yhden yöjuttuja löytyi. Seksiä siis sai, mutta tunne-elämä jäi köyhäksi. Harvan kanssa oli mitään sen kummempaa. Alkoholin käyttö alkoi leimata sellainen hyväksikäytön meininki, johon periaatteessa